Eli kun mä oon kotosi tosiaan täältä, niin se oli yksi semmoinen ratkaiseva tekijä myöskin, mutta sitten myös tästä hyvät kulkuyhteydet niin molempiin suuntiin Alavuteen kuin Seinäjokeen, niin on ollut semmoinen yksi hyvä syy. No, tää on tosi ihana turvallinen paikka, että meillä on onneksi tuossa lähellä on kyläkoulu, jossa pääs on sitten päiväkoti. Ja tässä on kyllä niin kuin tilaa temmeltää ja on järviä, jossa käydä uimassa. Ja koululla on semmoinen leikkipaikka, missä pystyy leikkimään. Et tosi ihana. Kyllä tämä ihan oikealta paikalta on meille tuntunut, että aivan täysin oikea ratkaisu oli tänne muuttaa.